Mä oon nyt ollut tässä naisten mukana joku 3-4 vuotta. 3 MM-kisat pelannut. Ja sitä ennen mä pelasin 3 nuorten kisat. No mä lähdin nyt tänne jenkkeihin oikeastaan ihan vaan olympialaisten takia. Et saa pelata pelkkää jääkiekkoa nyt vielä ennen, niin varmaan kehittää mua pelaajana aika paljon. Et kun ei pelaa sitä ringettejä siinä nyt ohes, niin et tosi paljon on panostettu ja koko kesä reenattu olympialaisia varten. No meillä on ainakin nuoria pelaajia mukana ja sitten vähän vanhempiakin vielä, niin hyvä miksi sitä kautta. Ja tosi kovakuntainen joukkue ja koko ajan on kehitetty joka osa-alueella oikeastaan. No mä oon yhdet olympialaiset kattonut, että silloin just Suomi sai sen pronssin, niin kyllä sen muistaa aika hyvin se itsekin vielä sen jatkoaikamaalin, kun Suomi voitti pronssia.